3 sulotarta. Nämä ei ole läheskään sulosia, että nämä vähän niin kuin riitelee keskenään. Nämä on ollut näyttelytilanteessa sillä, että siellä takana on semmoinen maalaus, jossa on niin kuin raju ilma, ukkosmyrsky, salamalaiskua mä oon tehnyt silloin täällä tämmöisiä teemoja kuin 3 sulotarta. Yksi on siellä joissa ja sitten tässä on tää ja olisiko jossakin missä muualla vielä? Ei taida olla kuin nämä 2 joka nämä 2 ryhmää, vaan tää ja sitten se jokiryhmä. Joo. Ja ne on tässä kesät, talvet. Kyllä ne pysyy. Kestää. Talvella niillä on hauskat hatut, lumisataa päälle, semmoiset töttöröt ja sitten niillä on semmoiset lumipuuhkat tässä. Sitten ne nauraa toisilleen. No se oli kyllä ihan vahinko. Mun isosisko sanoi, että mun täytyy sinne pyrkiä. Ei mulla ollut mitään tarkoitusta, aikomusta. Johonkin taidekouluun vaan halusin päästä ja tulla isona taiteilijaksi. Ja sitten 4. yrittämällä mä sinne sitten pääsin ja olen kauhean iloinen siitä, että mä olen nyt saanut tästä, siis eihän sieltä saanut mitään taideopetusta, että mä sain hyvän materiaaliopin tähän saveen ja saven käsittelyyn ja sen takia mä olen tämän saven pomo ja itsekin kun olen tämmöinen iso, niin rakennan myös isoja veistoksia, että se on aika harvinaista tässä maassa, että keräämisesti rakennetaan tällaisia suuria ihmishahmoja. Mä koin jotenkin olevani siellä vähän väärällä osastolla, että mun olisi pitänyt pyrkiä enempi taidekouluun, johonkin taideakatemiaan tai johonkin. Mä kapinoin kaikkia niitä teoreettisia aineita vastaan siellä hiukan, mutta sitten mä aina kaikki vapaa-ajat siellä kyllä veistin jo ihmisen rintakuvia päitä, mutta ne oli aika veteliä vielä, koska mä en hallinnut materiaalia silloin vielä niin hyvin, että se ei oikein vielä sujunut, mutta sitten heti kun mä valmistuin, niin pikkuhiljaa alkoi tulla pienet veistokset esiin, lintuja, sitten ihmisiä, että ei siitä mennyt kuin muutama vuosi, kun mä sitten 72 valmistuin, niin 80 mulla oli ensimmäinen kuvataidenäyttely Brondalla Helsingissä. Että siitä se sitten lähti. No, savi on semmoinen plastinen materiaali, koska sitä voi aina lisätä ja sitä voi ottaa pois. Ihan eri tavalla kuin jos kiveä veistäisi tai puuta, niin siitä otetaan vaan koko ajan pois. Se on tosi kivaa ja ihanaa ja sitä tulee välillä ikävä, kun on ollut pitkä loma, niin täytyy oikein päästä taas savipussin ääreen työskentelemään. No, kun mä teen näyttelyä, niin mulla täytyy ensin olla tiedossa se, että mihin se näyttely tulee, se tila. Mä lähden tilasta liikkeelle ja niin varmaan monet muutkin taiteilijat. Ja sitten mä rupean rakentelemaan, miettimään teemaa. Mä luen paljon, otan työhuoneelle kaiken näköistä kirjallisuutta ja lehtiä ja luettavaa ja kaikkea tällaista. Ja sitten se niin kun yhtäkkiä, siis täytän päätäni ideoilla ja sitten se niin kun loksahtaa se idea, että tästä mä lähden nyt liikkeelle. Ja se on aina, jokainen näyttely, niin se on aina jonkun teeman mukaan ollut mulla aina. Joskus joku teema on jatkanut uudestaan vähän eri koossa, niin kuin naisten huoneista on tullut miniatyyrinaisten huoneita. Naiset on 5 senttiä korkeita. Mä oon ruvennut kiehtomaan ajatus, että mä haluaisin piirtää. Sitten mä oon ruvennut piirtämään hiilellä ja sitten mä oon ottanut siihen vähän värejä ja pastelliliitoja avuksi. Piirsin vanerille ja sitten se värimaailma ei enää mua kiehdonnut. Mä otin akryyliväreet, niin mä sain tehtyä sitten enempi värejä ja leikkasin muotosahalla osan
pois, että sitten tuli tavallaan niin semmoinen palapeli ja se teki semmoisen kolmiulotteisemman vaikutelman koko maalaukseen. Mutta silloin tällöin on aina kiva maalata. Niin kun nyt taas toissa syksynä aloitin maalaamisen ja silloin otin aiheeksi kiiltokuvat, jotka on ollut minun lapsuudessa ja minun omassa kiiltokuvavihkossa. Ja niiden ympärille tein suuren sinne valtavan suuriksi ja tein niistä sitten niiden ympärille maailmaa. Koska maalauksissa on siinä mielessä hauskaa, että siinä saa niin kuin enempi kertoa sitä tarinaa kuin veistoksessa. Veistoskin kertoo kyllä, mutta maalaus jotenkin kertoo enempi. Mä en voi sanoa, että mä olen maalari, mä olen enempikin kuvittaja. Että semmoisen niin kuin tarinan kertoja. Ja niinhän mä olen, noi kaikki näyttelytkin, mitä mä oon tehnyt, niin niissäkinhän on, ne veistokset tekee yhdessä semmoisen isomman tarinan. Elokuvat ja teatteri on minua aina kiehtonut myös valtavasti, että se ehkä heijastuu myös näissä mun teoksissa sitten, että mä teen vähän semmoisia teatraalisia teoksia. Ja se on niin helppoa siinä mielessä, koska itse olen tietenkin nainen, niin kuvata, koska tunnistan sen maailman ja elämän. Ja jos mä kuvaisin miestä tällä lailla, samalla lailla kuin naista nyt kuvaan, niin se tuntuisi vähän hassulta. Siitä tulisi helposti vähän outoa, koska sitä täytyisi miestä käsitellä jotenkin eri tavalla. Kyllähän mä olen käsitellyt miehiäkin. No jostakin syystä piruja ja pässejä ja sirkustaiteilijoita. Vaikka ei ne oikeasti, niitä miehet on tosi ihania ja mukavia. Kyllähän mä tietenkin puolustan naisen euroa ja naisen asemaa. Olen kauhuissani tuolla kehitysmaissa olevien naisten elämästä, mutta realisti olen ja yritän realistisesti kuvata ehkä vaan tätä suomalaisen naisen elämää. Joo, mä haluan, että ihmisen kasvoista näkyy se eletty elämä ja ihmisen kropasta näkyy se eletty elämä. En mä mitään missityyppejä halua tehdä. Mä metsästelen lehdistä ulkopuolelta kaupungilla, missä nyt liikunkin ihmisiä, kasvoja. Mietin aika usein kanssa, kun näen jonkun tuntemattoman, että minkälainen elämä sillä on, kun se on noin, kun se kävelee noin, kun se istuu noin ja kaikkea tämmöistä. Mietin sille tarinaa. Ja varmaan se sitten, jos jotenkin niin sitten tulee yhdeksi henkilöksi mun veistoksissa sitten tuolla työhuoneella, ja tiivistyy sitten se maailma, mikä mun päähäni on mennyt, tiivistyy veistokseksi työhuoneella. Viimeisenä mä saan tehdä sen kaikista herkullisemman, eli kasvot, niin siihen mulla täytyy olla malli. Muuten niistä kaikista tulee ihan samannäköisiä. Se on tyypillinen Kerttu Horila naisen kasvo, jota mä en kerta kaikkiaan halua tehdä. Mikä täytyy niinku hakea kasvomalli jostain. Netistä haen kanssa paljon malleja. Mutta se, että se ei ole ihan suoraan sitten se, vaan mä pikkusen muutan niitä aina ja ehkä teen 2 eri tyypistä. Jonkun nenään, jonkun silmät. Mutta tyypitellä täytyy. Mä olen tosi etuoikeutetussa asemassa. Mä en herää herätyskellon ääneen. Se on kauheita joskus, jos joutuu lähteä jonnekin matkoille ja aikaisin jonnekin. Mä herään tuossa 8 jälkeen. Sitten mä luen 2 sanomalehteä ja pitkän aamupalan ja syön siinä. Ja menen tuossa 10-11 välillä töihin. 2 maissa käyn syömässä kotona, tästä kävelen pihan poikki. Ja sitten teen töitä johonkin tuohon 5-6. Ja oikeastaan luovaa työtä ei jaksa tehdäkään, tai mä olen kokenut, että mä en jaksa tehdä kuin tommonen 6 tuntia korkeintaan. Ja sitten, ja vanhemmiten vielä vähempi, mutta
Sitten viikonloppuisin mä laiskottelen, koska työhuone on tuossa pihan tässä toisella puolella, niin on jotakin, jota mä voin käydä hoitamassa. Esimerkiksi jos mulla on keramiikan polttoa tai joku homma täytyy niin kuin viimeistellä, että se on jäänyt pikkusen niin kuin tekemättä, niin voin tehdä lauantaina ja sunnuntainakin. No oikeastaan koko vuosi on ollut aika hektistä ja hurjaa. Mä sairastuin rintasyöpää vuosi sitten tähän aikaan ja sitä hoidettiin sitten tuossa syksyllä. Tammikuun puolessa välissä oli viimeiset hoidot käyty läpi ja sitten alkoi välittömästi kirjanteko ja näyttelyn teko. Mä rupesin tekemään tota isoa projektia tuolla. Ja vaikka syöpälääkäri väitti, että helmikuussa mulle tulee masennus, niin en mä ole kyllä kerennyt sitä odottelemaan enkä ottaa vastaan. Et on ollut niin hirveästi töitä kyllä. On vähän stressannut kyllä. Ja aluksi oli niin kuin kädet tuli hirveän kipeäksi, kun ne ei ollut puolen vuoteen tehnyt niillä mitään, mutta nekin on nyt vahvistunut. Että kyllä tässä on jaksettu. Et seuraavaksi, kun teen savesta, jonka poltan keramiikaksi, niin se ihmishahmo on joku muu. Voi olla ihminen, mutta se voi olla puoliksi jotain muuta. Niin kuin joskus ennen vanhaa, mullahan oli tuolla on toi pässi, joka on niin kuin mies, mutta se on puoliksi pässi. Ja kotkanaisia, jotka oli kasvattanut itsellensä siipiä ja kotkan pään. Ja täällä on jotakin, en tiedä. Ja turha on puhua sitä, mitä teen tulevaisuudessa, koska sit, jos mä sen tässä puhun näin julkisesti, niin sit mä en tee sitä koskaan. Nyt sitten heti kun näyttely on avattu, niin sitten mä lähdetään tuonne Itä-Suomeen mökille. Ja ollaan siellä sillä lailla, että ei tapahdu mitään. Ollaan vaan, herätään hirveän myöhään ja mennään heti uimaan ja tehdään mitä lystää. Voimme vähän vesijuosta siellä kyllä.